Hei, tässä videossa käydään läpi, kuinka voit luoda oman vuosikellon ilmaiseksi. Mene osoitteeseen vuosisuunnitelma.fi ja lataa ilmainen vuosikellopohja. Kun pohja on ladattu, avaa tiedosto Excelissä. Tämän jälkeen voit vapaasti muokata vuosikelloa haluamasi tavalla. Kun olet tyytyväinen vuosikelloon, voit kopioida vuosikellon Excelistä. Kun vuosikello on kopioitu, voidaan avata kuvankäsittelyohjelma ja viimeistellä vuosikello. Kun vuosikello on valmis, voit tallentaa vuosikellon kuvana tai PDF-muodossa ja jakaa vuosikellon muille.